No niin äiti, millaista koulunkäynti oli siihen maailman aikaan? Käytiin pikkukoulu, se oli oikein kiertokoulu se oli, mutta pikkukouluksi sitä sanottiin. Ja ensimmäinen koulu, missä olen käynyt, niin se oli Nurlundin pakarissa. Eino Nurlundin asunnossa oli semmoinen pakarihuone, jossa ensimmäisen kouluni kävi. Ja siellä tavattiin aamusta siihen asti, kun koulussa päästiin iltapäivään. Siellä tavattiin, ei siellä puhuttu mitään, mutta tavattiin. Ja sitten siellä oli opettajana, siihen sanottiin lukkariksi Ollinen. Ja sitä käytiin sitten joku 3 viikkoa ja sitten se taas muuttui. Sitten mentiin Noormarkkuun käymään kouluun, koska piti talolliset sillä lailla. Jokainen vuoros perään joutui sillä pitämään, kustantamaan se kouluun. Ja mentiin Noormarkkuun Simulaan. Ja siellä muuttui sitten opettaja. Siellä tuli naisopettaja, joka oli Saima Kuusinen. Siellä tuli käytyä sitten useampi tärmili niitä viikkokouluja. Ja viimeinen kouluni oli sitten Revukaapelilla, pakari sielläkin oli. Ja siellä käytiin viimeinen, mä olen pikkukoulu, niin siellä käyn. Ja sitten mä olen mennyt tuonne kansakouluun. Se oli tuo tehtaan koulu, eikä ollutkin? Joo, tehtaan koulu. Ja siellä oli opettajana Perttilä. Ja siellä mä kävin sitten 4 vuotta kouluun. Tämä koulu ei ollut kunnan koulu, että tämä oli... Tämä oli Alströmin koulu, Eva Alströmin koulu. No millaista se koulukäynti siihen aikaan oli? No se oli oikein semmoista vaan sitten, tietysti se oli vähän erilaisempaa kuin pikkukoulu, mutta kyllä se sitten tottui, kun oli oppilaita, ei kovin paljon ollut, mutta en muista sitä lukua kuinka paljon oli, mutta 4 vuotta sitä käytiin ja kyllä mä sitten joka vuosi pääsin kanssa luokkaani muuttamaan. No oliko palvelut yhtä hyvät kuin nykyaikaisissa kouluissa? Ei, jokaisella täytyy olla sitten, ei siellä sitten ollut mitään muuta palvelua, siellä täytyy ensin näiden oppilaiden niin itse siivota koulun, kun koulu loppui, niin oli sellaiset järjestäjät aina viikko kerrallas, jotka sitten kantoi puuta aamuksi, kun oli uunilämmitys. Ja mentiin aamusta jo 6 sitten lämmittämään, että koulu oli lämmin, kun koulu alkoi. Ja sitten sit täytyi kaikki siivot, pulpetit siirtää ja harjata kaikki. Se oli aina viikko ja se vaihtui sitten vuoroperään aina. Ja meitä oli aina 4. 2 alaluokkalaista ja 2 vanhempaa sitten. Ja ruoka oli itseltä? Ja ruoka oli sitten itseltä. Sitä oli mitä sitten kullakin oli. Oliko jollakin maitoa tai piimää, mitä heillä pullossa ja voileipä. Sitten ne oli sitten ruoka. Ei siellä sitten mitään muuta annettu. Joo. Ja sieltä sitten lähdettiin. Siellä oli ensin aamusti, pidettiin aamurukous. Ensin veisattiin joku virsi ja sitten opettaja luki jonkun rukouksen. Ja sitten taas kun lähdettiin, niin niistä luettiin taas semmoinen rukous, kun lähdettiin. No sitten niin näitä kun oliko silloin joulujuhlat? Joo, joulujuhlat oli ja ne oli kovat juhlat sitten oppilaiden mielestä, kun joka sai uuden klänninkin, kuka sai uuden esliina. Ei siellä hienoja oltu ja pojilla oli ruojusaappaat jallas mutta oli meillä siellä sitten semmoisia kaikenmoisia leikkejä, oli siellä semmoisia pieniä näytelmiäkin sitten ja jotain semmoista kaikenmoista lausuntaa, runonlausuntaa ja laulua ja sitten saatiinko siellä mitään? Saatiin sitten joku semmoinen pieni pussi sitten. Me saatiin sitten Alströmin, tai mä en tiedä kenen vuonna, mutta tietysti ne Alströmin puolesta oli sellaiset pienet pussit, jokainen sai sitten kotiin lähteessä. Mitä siellä oli? Siellä oli sitten joskus piparkakkuja, pari jotain karamellia, ei se suurempi sitten ollut. Ja väliin saatiin sitten kuvalehtikin.
kun mä muistan oikein, kyllä siinä kouluun tuli joku kuvalehti koko vuoden ja sitä luettiin sitten aina kun se ilmestyi, mutta kun mä en muista oliko se nimi Koito tai mikä se oli. Semmoinen kun se oli koululaisten kuvalehti. Ja aina kun se tuli, niin opettaja tuli sitten niin salamyhkäisenä ja sanoi, että nyt tuli taas lukemista. Sitten yksi aina vuorossa perään luki siitä jonkun kertomuksen. Joo. Sitten oli semmoista ohjelmaa joskus. Oikein. No niin, ja sitten koska sä olet mennyt melko varmasti siinä 10 vuoden vanhan, sä pääsit 14 vuoden vanhan sieltä koulusta, niin käytiinkö silloin pyhäkouluun muuten? Joo, silloin käytiin pyhäkouluun, mutta mä kävin jo aikaisempaakin pyhäkouluun. Mä kävin jo käymään pyhäkouluun silloin, kun mä olin käynyt pikkukouluukin. Jo silloin alkuun olin käynyt. Ja sitä käytiin sitten tuolla Aströmin semmoisessa puuverstaassa. Se oli silloin puuverstaassa. Siinä on se Hilmalla, mutta se oli silloin puuverstaan. Siellä oli semmoinen verstas, missä oli paljon puuseppiä. Mutta se siivottiin sitten aina pyhäksi. Ja siellä oli sitten semmoinen Fredrik Lindgren, joka sitä piti sitä pyhäkoulua. Ja siellä käytiin sitten ja monta vuotta mäkin sitä kävin, mutta osaa muistaa kuinka voimat vuodet, mutta monta vuotta siellä käytiin sitten sitä pyhäkoulua ja siellä sitten kanssa luettiin ja laulettiin ja se Fredrik Lindgren luki sitten jotain raamatulauseita semmoisia ja sitten kun meillä oli juhlat sitten aina kanssa sielläkin semmoinen päätösjuhla ja Ahlström lahjoitti sitten meillä kaikille pyhäkoululaisille Uudet testamentit. Semmoinen, jos oli punaiset paperikannet, mutta Ahlström lahjoitti se sitten niin joululahjaksi meille, että me saimme semmoisen jouluksi sitten semmoisen. Joo. No niin, ja sitten sitten tulee niin rippikouluaika. Sä kävit rippikoulu siinä vanhassa kirkossa vissiin? Joo, mä kävin rippikoulu vanhassa kirkossa. Muistatko sä siitä kirkosta, millainen se oli yhtään? En mä niin oikein muista, mutta kyllä mä se sielun silmiä nähdä, mutta en mä osaa sanoa, mutta niin kuin mä sanoin, penkit oli vähän toisenlaiset huonommat tietysti, mutta saarnat oli, mun pojanista oli siinä vanhassa kirkossa, kun se oli ihan tuolla kohtaa niin ihan samanlainen ja se alttari siellä ja se alttaritaulu. Ja sitä mä en oikein muista, kun se oli siellä näkyvissä siellä kirkossa vanha alttaritaulu, että mä sitä sitten. Joo, no kuinka rippikoulua käytiin? Syksyllä käytiin 2 viikkoa. Ensin syksyllä käytiin 2 viikkoa. Ja sitten keväällä käytiin kumminkin 4 viikkoa. Kuka oli silloin niin kirkkoherran täällä? Täällä oli ensin syksyllä oli Hukkanen, pastori Hukkanen. Ja sitten se meni sitten pois ja sitten muuttui. Ja kevätlukukaudella meillä oli sitten uusi semmoinen nimeltänsä Vahervuori. Se oli väliaikaisesti, että se ei ollut sitten enempää kuin se kevään ja sen aika me sitten päästiin sieltä. Joo. No millaisissa vaatteissa silloin oltiin? No kaikki koitti olla sitten tietysti mustissa vaatteissa. Hikoilla oli mustat klänningit ja pojilla oli, ei sunkaan kaikilla ollut, mikä sitten joka oli semmoinen varakkaampi, että voi ostaa pojalle musta tai jonkun puvun, mutta moni oli vanhoikin puvu ja moni lainas. Moni kävi sisares vanhoissa ja veljes vanhoissa, et ei silloin sellainen pukuja ollut kuin nyt. No millainen sulla oli? Ja mulla oli musta puku ja äiti osti sitten mulla musta silki, joka mulla on vieläkin, että ne on vieläkin korjussa. Sä olit hieno sitten. Joo, mulla oli semmoinen ja sitten mulla oli kyllä musta puolikenkätkin, semmoiset suutaritekemät, kyllä täällä on Oimarkko suutaritekemät, mutta ainakin oli sitten puolikengät ja mustat. No niin. No mitäs harrastuksia siinä iässä oli? No täällä oli semmoinen pakanalähetys seura sitten tuossa Vänssilässä, missä nyt asuu agronomi Krippeperi. Se oli silloin omisti. Siinä mäessä oli semmoinen rivi, missä asui 2 sisarta. Toisessa päässä asui Backström. Ja tämä, missä näitä pidettiin näitä ompelussa, se oli Kamreerifrova Tykön, jonka sukunimi oli kyllä Danielsson. Mutta hän sanottiin vaan aina Kamreerifrovaksi. Ja hän piti näitä hetysompeluseuroja ja siellä mäkin sitten jo pikkuflikkaan kävin mukaan kuuntelemassa ja siellä veisattiin ja laulettiin ja oli mukaan, vaikka mä vielä mitään tehnyt, mutta sitten lopulta mä jo pystyin niin pitkään, että mä just yhdet vanttuukkiselkkuroi
Ja se meni sitten kaikki pakanalähetykseen. Silloin sanottiin pakanalähetyksen ompeluseura. Ja siellä aina sitten keitettiin teetä ja sitten juotiin sitä. Sitten sai, se maksoi sitten aina 5 penniä ja väliin sitten millä enämpi, jos tahtoi ottaa enämpi pullaa, niin 10 penniä. Ja se pantiin sitten se raha aina sitten siihen, siitä mitä tuli, niin pantiin aina sitten pakanalähetykseen. Ja Fransonni, kauppias Fransonni oli silloin leipomo ja sieltä leivottiin sitten aina nämä niin viinerit, tai silloin sanottiin örfiila. Ja hän lahjoitti ne aina sitten sinne silloin siihen iltaan. Se oli ilmaiset, niin se raha meni kaikki sitten tähän pakanalähetykseen. Mm-hmm. Joo, mutta sitten vähitellen ne loppui ne harrastukset, kun tultiin vielä vähän isommaksi ja se, ne muutonkin loppui sitten tuolta, että se rouva tuli niin vanhaksi sitten jo ja mutta oli kovin mukavia. Siinä samassa mäessä asui 4 sisarusta. Siinä oli Palosen rouva, se entisen opettaja Palosen rouva, sitten kun hän leskeksi jäi ja muutti koulusta pois, se asui sinne. Ja sitten asui vielä Ruusat rouvaksi sanottiin. Sitten yhtä sisart, että siinä asui 4 sisarusta. Mikähän oli niinku oma suku, mikä niitä muistatko? Näitä Backström oli ai, se. noi Backström oli toinen ja toinen oli se, kun en muista mikä se olikaan sitten se Ruusapro, mutta se ei se asunut täällä sitten kauan, se muutti täältä sitten pois. No niin, sitten, niin mitäs muita harrastuksia silloin oli? Oliko mitään siinä iässä, kun se et silloin vielä? Ei siinä sitten mitään oikein semmoisia muita ollut sitten. Sä kerroit, että tuolla Alströmillä oli? Niin Alströmillä oli sitä. Alströmillä sitten me rupesimme käymään siellä, kun siellä oli seppä, se on nykyisin Seppälä, mutta siinä asui silloin paljon seppiä. Siinä asui 3 seppää siinä rivissä. Ja siinä oli yksi semmoinen samanlainen asunto, missä oli 2 huonetta. Niin ne oli sitten Alström antanut sitten torvisoittokunnalle, kun torvisoittokunta sai siellä sitten aina harjoitella ja niitä torvekin säilytettiin siellä. Ja sitten siellä oli pikkuinen kirjasto, josta saatiin sitten, sitä sanottiin lukutuvaksi. Sitä huoneustoa, se oli lukutuvassa. Ja meitä nuoria sitten, meitä kävi siellä sitten muutamia, me saimme siellä sitten käydä lukemassa lehtiä ja saimme sitten jonkun kirjankin lainat sieltä kotiin, kun minä oli kova lukemaan, oli ollut koko ikäni. Ja silloin sitten jo saatiin ja siellä pidettiin kaikkia leikkejä, siellä oli sitten samaikäisiä poikia ja flikkoja siinä 4-15 ikäisiä ja taisi toista olla 16, siellä oltiin kaikenmoisia, siellä oli numeroleikkejä, siellä käytiin sohkosta ja semmoista kaikkea. Ei siellä mitään piirileikkiä käyty. Oliko siellä joku semmoinen valvoja? Ei siellä ollut ketään valvojaa, kun se yksi seppä sitten Viipperi, niin ne oli oikein sitten semmoisia, jotka piti sitä yllä ja puhdisti sitä ja vähän antoi avaimet ja silloin oli sitten samaikäisiä tyttäriä ja ne kävi kanssa siellä, niin ei siellä oltu koskaan ehtoosti, siellä oltiin iltapäivällä sitten pyhisin, ettei se ollut. No mitä muuta sä muistat sitten tästä ajasta eteenpäin? No muistan, kun palokunnataloa ruvettiin sitten tekemään ja se oli kovasti mukavaa, kun sitten tiedettiin, missä saatiin sitten kokoontua. Missä se palokunnatalo oli? Se palokuntatalo oli tuossa nyt, missä on virkailijakerho. Ja sitten niin, siellä saatiin sitten kaikkia sitten ruveta. Siellä sai nuorisoseura siellä toimia ja siellä soittokunta muutti sitten sinne isompia tiloja, että ne sai siellä harjoitella. Mutta palokunta sitten kumminkin, siinä oli pääasia sitten niin kuin nuorisoseura oli jo silloin aika lailla ripeää. Siellä oli paljon jäseniä ja paljon toimintaa. Talvella oli hiihtokilpailuja ja sitten siellä oli sitten näyteltiin paljon näytelmäkappaleita ja siellä oli pukutansseja ja semmoisia ja siellä kuului paljon. Sieltä oli Sörmarkusta kyllä noin kartano poikia ja veljeksiä, ne oli silloin nuoria ja Poriväliltä, jos sieltä Riikoskesta kävi joku semmoisia nuoria miehiä, että se oli hyvin semmoista ripeää ja sitten vihdoin viime sitten täällä oli. Sitten se joutui olemaan kansakoulunakin vähän välissä,
kun tuo ei sitten enää ollut tuolla tehtaakoululla. Niin sitten, ja siinä pidettiin vielä kansakoulua sitten muutama vuosi, oliko 2 vuotta, siinä pidettiin kansakoulua. Ja silloin kun se oli kansakoulun sitten, niin silloin täällä oli semmoinen naisopettaja Erit Rosenthal. Ja se rupesi pitämään sitten naisvoimisteluseuraa, mutta en mäkään silloin enää sitten ollut koululainen, mutta meitä oli kyllä sitten paljon meitä oli suuri voimisteluseura ja meillä oli sitten oikein voimistelupuvut, meillä oli siniset housupuvut ja valkoiset ja semmoiset kaulukset sitten, taikka miksei me sanottiin. Ja niin kuin merimieskaulukset, muistan kuvasta. Niin semmoiset. Ja sitten kummitossut oli ja se oli hyvin harrasta. Sitten meillä oli se nimi oli Yritys. Se voimistelun nimi oli Yritys. Ja meitä oli sitten paljon semmoisia, jotka kävi oikein voimistelemaan, mutta oli paljon semmoisia kannattavia jäseniä, jotka vaan sitten kävi siellä. Mutta ne maksoi sen ja kävi aina siellä mukana. Mutta meillä, jotka oikein olimme sitten semmoisia, niin meillä oli sitten nämä puvut. Ja semmoinen merkki sitten hoppeinen Y. Ja me kävimme paljon, sitten me kävimme Ahlasissa näyttelemässä tai voimistelemassa. Me kävimme Pomarkussa voimistelemassa ja se oli aika ripeä se voimisteluseura. Mutta koska tämä opettaja muutti pois, niin tämä voimisteluseura loppui. Ei sitten ollut enää semmoista opettajaa ja sillä se jäi. Mutta se oli kyllä aika ripeää toimintaa. No tämä voimisteluseura, silloin ei ollut mitään poliittisia puolueita eikä muuta, siihen täytyy kuulua kaikki. Siihen kuului kaikki ja täällä oli paljon, noilla oli virkaherrasväellä sanottiin silloin, niillä oli kotiopettajia lapsilla, niitä kuului ne opettajat ja sitten oli kaikki apteekin neitoset ja kaikki semmoiset farmaseutit ja semmoiset, siinä kuului kaikki. Ja täällä oli paljon, kun täällä oli silloin osuusmeijeri, siellä oli meijeriskat ja apulaiset ja kaikki meitä oli. Niin meitä oli ihan mahdottomasti, siinä kuvassakin kun meistä on, niin siinä on oikein paljon meitä. 1907 painettu. No niin, nyt on muisteltu lapsuus- ja nuoruusaikaa. Kun nykyään ajattelet sitä aikaa ja tapahtumia, varmasti joitakin asioita, jotka silloin ovat olleet erikoisen hauskoja tai tuntuneet tärkeiltä, tulee aina mieleen. Mitä muistus mieleesi nyt? Kauppaneuvos Antti Ahlströmin kuolema ja hautaus. Muistatko sä sen ajan? En muista oikein hyvin, kun olen ollut silloin vasta 2 vuoden vanha, mutta minulla on kerrottu, koska tuffani ja mummuni käskettiin sinne hautajaisiin, kun se oli torppareita. Ja ne jäi on mieleeni sitten, kun ne on kertonut, minusta siellä oli. Ja saatiin kotiinkin tuoda suuret krinkilät, mahdottoman suuret krinkilät, josta oli isoksi aikaa sitten syömistä. Ja se hautauskonvehti, se vasta suuri oli. Sen minä muistan ja olen nähnyt, se oli vuosikausia, monta vuotta se oli vielä, kun sitä ihailtiin ja katsottiin. Mutta sitten kun se vihdoin viimein avattiin auki, niin nähtiin, kun siinä oli syönyt niin kuin koi jotain semmoisia reikiä. Ja sitten, oliko jotakin vielä? No sitten oli taas, nyt se oli uudempi tapaus, kun näytettiin autoa. Mutta ensimmäinen auto, kun Noormarkkuun tuli. Oliko täällä jo silloin autoja? Ei ollut yhtään autoa ja kyllä se oli ihme. Se tuli Rafael Ahlströmille, oli ostanut auton ja se oli punainen avoauto. Ja silloin oli oikea autokuski, semmoinen Nestori Nylunti, joka ajoi sitä autoa. Ja ne asuvat siellä Ruukinmäessä. Ja koska mä olin sukulaisessa ja tuttavassa, niin siellä oli syntynyt tytär sitten ja se kastettiin. Ja tämä Nylund oli pyytänyt sitten tältä Rafaelin herralta, että saisiko hän tuoda sillä autolla sitten tämä papin sitten sinne heille kotiin kastamaan sen. No hän sai luvan ja se tuli ja kyllä se oli sitten, kun se tuli sinne se auto nähtiin, niin kyllä oli niin paljon ihmisiä, isoja ja pieniä, kun ihmeteltiin sitten sitä autoa. Ja jopa ne oli ihmeellistä sitten, että se pappi sitten vasta ihmeessä oli ja hän oli niin pelännytkin, että hän oli niin luja pitänyt sivuista kiinni,
että kun hän sitten semmoisella, ja sitten kun se pappi vietiin kotiin, niin me lapset pääsimme sitten kaikki mukana. Sitten ne nyluntilapset. Ja kyllä se oli juhlaa, se, kun se ensimmäinen auto. Et säkin olet saanut sitä ajaa? Olen ajanut silloin sitten ensimmäisen kerran autolla ja nähnyt auton. Oliko se semmoinen korkeamallinen? Ei, se oli matalampi, ei se ollut mikään korkea, se oli semmoinen matalampi ja avoauto. Jaha. No entäs vielä jotakin muuta? No, sitten oli kans semmoinen juhlahetki, sitten se kun jäi jo aikaisempaa kertomat, kun kansakoulusta päästiin, niin tämä Ahlström lahjoitti sitten se kaikilla neljäsluokkalaisilla sitten raamattu, semmoinen Biblian, se on Pyhä Raamattu, Vanha ja Uusi testamentti. Ja se on vieläkin meillä, se on meilläkin vielä kirjahyllyssä, että mä olen pitänyt, että tämä oli niin suuri lahja. Jaha, no niin, tämmöisiä, niitä tulee mieleen. No entäs jotakin muita? Ja sitten jäi se mieleeni kanssa, että kun autosta puhutaan, niin kyllä täällä oli omia hevosetkin, semmoiset, täällä oli semmoiset vaunuhevoset oikein, ja semmoiset, täällä oli oikein vaunut. Siis Ahlströmillä? Ahlströmillä, joita sitten komessorina vainaakin sitten, niillä kuljetettiin ja kaikkia heitä sitten suurempia, niin niillä oli mustat komiat hevoset, niitä sanottiin aina vaunuhevosiksi, ja se oli vallan eri tallissakin kuin ajohevoset. Ja ne oli sitten kiiltävät ja kauniita. Täällä oli oikein sitten kuskikin, semmoinen ruotsalainen kuski, joka hoisi sitten niitä hevosia ja ajeli. Oliko ne semmoiset trillat? Kyllä täällä trillakin oli, mutta nämä oli oikein vaunut. Ne oli talvellakin, niillä oli talvella semmoiset anturat ja kesällä oli pyörät. Mutta sitten oli trillat eri, ei ne ollut sama niitä hevosia. Mikä ero vaunuilla ja trilloilla oli? No trilloilla veti vain yksi hevonen ja ne oli ja kyllä neljäpyöräiset ja semmoiset avonaiset. Ja kyllä mä niistä taisin joskus saada kuurinkin päällä, mutta nämä oli oikein kuurivaunut, sitten nämä vaunut, nämä parihevoset veti. Sitten oli se lapsuudesta jäänyt semmoinen hauska muisto, kun täällä kulki semmoinen, sanottiin Kallion Jussiksi. Mä en tiedä yhtään, että mistä päin se, missä sen kotipaikka oli, mutta ei sitä voinut sanoa, että se oli hullu. Mutta se oli vähän semmoinen lapsellinen ja se oli sitten kauhean suuri mies ja iloinen ja se piti sitten kauheasti lapsista. Se kulki täällä pitkin teitä sitten vaan ja kun se näki lapsia, niin niitä se sitten hyväili ja piti hyvänä. Ja se oli sitten korreilu, siellä oli sitten punaisia rusetteja ja näitä kaikenmoisia knappeja silloin oli. Vaatteet, lakki täynnä ja vaatteet täynnä ja aina kun se sai joltain jonkun kauniin knapin tai jonkun paperirusetin, niin heti sen neuloi, silloin oli aina lanka ja neula mukana ja mä muistan, kun mäkin sitten, kun oikein tuhlavainaa Jakusta meni ja leikkasi semmoisia, kun siihen maailmaan oli semmoisia messinkiknappeja, kiiltäviä roposia, niin mäkin menin varkain leikkaamaan, että mä saisin Kallion Jussin lantaan. Ja kyllä se oli sitten erinomainen mies. Se kävi täällä aina joksikin kerran viikossa tai vuoteessa ja väliin useamminkin. Mutta en tiedä missä hänen kotipaikkansa oli. Mutta silloin kun hän oli täällä, niin hän sai asua aina tuolla Kahrilla. Tuolla Kahripakarissa, mikä nykyään on museo, niin hän sai siellä aina yöpyä, kun se pidettiin silloin semmoisen pakarina. Niin se oli hänen kortteripaikassa. Kun hän oli kauhean kiltti ja semmoinen hyvänlainen, ei hän tarvinnut pelätä eikä hän kellään ihmisellä tehnyt mitään, hän oli vaan iloinen ja siellä hän sai sitten pitää ja kortteeria. Ja sitten kun sieltä vaihtui emäntä, kun vanha emäntä kuoli ja siinä tuotiin sitten nuori emäntä, niin hän sai yhäti siellä sitten olla. Ja sitten oli joku, joka naapuri, kun oli kysynyt, no miltä se nyt sitten tuntui siellä Kahrilla oli yötä, kun siellä emäntä muuttui, niin Juha iso aika mietti ja sanoi sitten vaan, että reilu emäntä ja reilu piimä. Mutta sitten mä en tiedä, sitten se loppui sitten tämä Jussin kulku. Että tuliko hän sitten sairaaksi tai silloin kai sitten vissiin nuo sosiaaliset voi muuttua, ettei hän sitten annettu enää täältä kulkea, vaikka eihän kellään mitään pahaa tehnyt. Mutta sitten oli vielä toinen samanlainen semmoinen, mutta se oli semmoinen
se oli makavamielinen, ja se oli myöhempää sitten, Tormi-Franssiksi sanottiin. Se kävi Ahlaset ja Rimpyyt ja Noormarkut, se kulkee ja veti semmoisia pieniä rattaita perässä ja siellä oli sitten hänen tavaroitas, mitä hän oli, ja hän poikkesi sitten hän joka paikkaan, mutta semmoisia, missä hän oli oppinut käymään, niin hän poikkesi. Ja sitten hän aina, kun hän tuli, niin Jumalan rauhaa, hän toivotti heti, että hän oli vähän semmoinen uskonnollismielinen. Ja sitten kun kysyttiin, että mitäs Franssille nyt kuuluu, niin sitten niin sanoi aina vaan, että kylmää kankasta, tyhjää ja kylmää kankasta. Se oli sitten niin paljon, että hän sitten tarvitsi jotain saada, ja sitten kun hän sai ruokaa, niin sitten hän veisasi pari virttä ja sitten oli taas kaikki asiat hyviä ja hän lähti. No niin, kun me juteltiin näistä kouluasioista muista, niin mua kiinnostaa tämmöiset vähän muukin tietysti ja erikoisesti nyt tommonen, mikä nykyään sanotaan terveyden ja sairaanhoidoksi. Oliko silloin muuten mitään, oliko täällä lääkäriä? Ei ollut. Ei täällä ollut mitään lääkäriä, ei sairaanhoitajaa. No ainoa kun oli, niin oli kätilö. Minun muistoni jälkeen Sapan tähän. Oliko sitten tämä kätilö, niin oliko se niinku kunnan kätilö? Kyllä se kunnallinen oli. Kuka täällä oli silloin? Greta Kaasmanni. No millaiset nuo sairaat hoidettiin? No ne hoidettiin sitten kotona ja jokainen sitten tämä kätilö oli jo sitten vähän niin kuin semmoinen, että sekin sitten jo pystyi vähän jotain neuvomaan ja antamaan, kun hän montaa sorttia näki, kun hän paljon kävi lasilat ja kaikki joutui kulkemaan, niin hän oli just vähän oppinut, niin hän sitten hiukan neuvoi ja sitten ei tämä muu auttanut, mutta itse vaan sitten täytyi itseäsi lääkitä, millain sitten kukin osasi ja toinen toistas neuvoa. Et mä muistan semmoisen tapauksen kyllä, kun minun mummuni putosi, kun meni riiheltä hakemaan olkilyhdettä, niin oli pudonnut siellä johonkin semmoiseen syvään kuoppaan, kun silloin oli semmoiset kaikki riihis kaikenmoisia välissä ja koko päänahka oli silmillä, kun tuli riihen tykö. Ei sieltä ollut pitkään, kotoni oli siinä vastapäätä nykyistä virkailijakerhoa. Ja se riihi oli sitten siellä, ei se ollut kovin pitkällä, ei siitä ollut pitkä matka. Sitten kun se oli hyvin lyhyt matka, osaa sanoa kuinka monta metriä siinä, 50, ei siinä monta ollut. Ei puolta kilometriä, se oli vaan muutama pieni hiukka matkaa. Niin se tuli kotiin ja se oli kauheasti verissä ja pääosta oli mennyt tämä nahka, kaikki mennyt on keskelpäätä ja se roikkui tuossa silmään päällä, kun se tuli. Eikö mitään muuta kauheasti kotona tietysti kauheasti ja pelästyttiin, että mitä tuon kanssa oikein tehdään. Ei mitään, se sanoi, hakekaa vettä niin vaan, että hän saa itse pestä. Ja se persi se sitten puhtaaksi ja nosti sen nahaa sitten tuohon päällä ja flatkutti vielä ja että se pysyi sitten siinä. No mitä se nyt oikein pantaisi sitten, ajattelin. Se oli sen lääkettä. Ei mitään, hakekaa hämähäkisiimaa vaan ja suolasta voita. Ja me olimme vastaan, että kyllä siitä täytyy parempaa apua. Ei mitään, mutta kun täytyy vaan antaa hänelle sitä. Ja sitä löydettiin sitä hämähäkisiimaa. Ja sitten sitä voita tietysti löysi aikaa joka paikassa. Ja meillä kotonakin, kun lehmiä oli, niin ei mitään muuta kuin tehtiin semmoinen salva vaan ja pantiin sitten siihen haava päällä. Ja sitten sidepiukka. No se oli siinä sitten pari-kolme päivää ja no kyllä sitä sitten vähän välissä katsottiin ja pantiin sitä uutta salvaa siihen päälle ja kyllä se vaan parani. Kyllä se vaan parani, että mummo eli 90 vuoden vanha ja kyllä se vielä hyvin näkyy se arpin vielä silloinkin. Joo ja kyllä tämä sitten semmoinen kyllä asuu, täällä oli kyllä hyvä neuvoja täällä Alströmillä oli silloin nimeltä, mä en muista hänen arvois, mutta Halliherraksi mistä sanottiin, tai Hooliherraksi. Ja se asui tässä, se rakennettiin tämä talo, tämä Vainiola. Ja hän oli semmoinen niin kuin puolittain lääkäri, että hänen puoleen sitten käännettiin, jos lapset sai vattatautia tai isommat jotain hammassärkyä tai jotain semmoista erikoisempaa, niin sitten mentiin Hooliherratyöhön. Se oli maisteri Hallin isä ja
se oli kauhean hyvä ja ystävällinen. Ne oli kauhean kilttejä ja ystävällisiä, niin kuin tämä maisteri Hallikehan. Ne oli hyvin isäpoika. Mutta tämä isä oli sitten semmoinen, että se oli hyvin ja se antoi ja silloin jopa lääkkeitäkin. Silloin oli aina vähän kotona mikstuuraa ja jotain kaikkia semmoisia valerianaa ja semmoisia kaikki hyviä, kun sitten koitti antaa lääkkeeksi. Että sillä lailla täällä silloin oli tämä, ettei täällä mitään lääkäreistä ollut. Mitä sä joskus puhuit suoneiskemisestä? No niin, täällä oli sitten semmoinen